ohitse. Tänä vuonna juhlitaan ilmatorjunta-asetajina 100 vuotta. Patteriston joukkoja komentaa patteriston komentaja eversti Juha Kakko. Sitten tukikampanja. Käsi ylös. Noin. Hyvä. 3. jääkärikomppania, käsi ylös. Sieltä löytyy. Ja ensimmäinen jääkärikomppania, käsi ylös. Noin. Noilla paikoilla yksiköt. Okay. Paraatijoukot kuuluvat komentooni. Asento. Lennus. Päälliköt tarkastakaa ojennuksen. Katse eteenpäin. Lepo. Huomio, katse oikeaan. Hei!
eteen. Hei! Ilmoitan jääkäriprikaatin komentajalle. Asento! Eteen! Vie! Huomio! Katse oikeaan! Päin! Herra eversti, varatiokot järjestyneet sotilasvalaa. Hyvää päivää, jääkäriprikaati! Päästä! Lepo! Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Arvoisat alokkaat, alokkaiden läheiset, sotaveteraanit, läsnäolijat. Alokkaat, tänään seisotte uuden elämänvaiheen äärellä. Olette tarttuneet velvollisuuteen puolustaa maatamme ja sen arvoja. Alokkaina olette osoittaneet sitkeyttä, rohkeutta ja halua oppia. Teidän päättäväisyytenne ja vastuuntuntonne ovat arvokkaita puolustusvoimille, läheisillenne ja koko kansakunnalle. Olette vahva osa ketjua, joka yhdistää menneet, nykyiset ja tulevat sukupolvet. Sotilasvala on syvästi merkityksellinen. Se on lupaus, jolla sitoudumme palvelemaan maatamme ja kansaamme uskollisesti, rohkeasti ja rehellisesti. Valassa otamme vastaan vastuun toimia oikeuden ja velvollisuuden mukaisesti, kukin omalla paikalla ja omassa tehtävässä. Meitä ennen isänmaatamme ovat eläneet monet sukupolvet, jotka ovat puolustaneet maatamme ja vapauttamme. Saamme olla kiitollisia veteraaneille ja kaikille, jotka ovat kantaneet raskaita taakkoja ja tehneet uhrauksia, jotta me saisimme elää rauhassa. Heidän esimerkkinsä ja uhrauksensa vahvistavat meitä nyt ja tulevaisuudessa. Nyt on meidän vuoromme kantaa vastuu. Raamattu muistuttaa meitä Efesolaiskirjeessä. Pukekaa yllenne Jumalan taisteluvarustus, jotta voisitte pitää puolianne paholaisen juonia vastaan. Raamatun kohta jatkuu. Seiskää lujina. Kiinnittäkää hyöksenne totuus. Pukeutukaa vanhurskauden haarniskaan ja sitokaa jalkineiksenne alttius julistaa rauhan evankeliumia. Ottakaa kaikessa suojaksenne uskon kilpi, jotta voitte sammuttaa pahan palavat nuolet.
Ottakaa myös pelastuksen kypärä. Ottakaa hengen miekka, Jumalan sana. Elämme aikaa, jossa paha on päässyt irti. Me näemme, mitä paha tekee toiselle ihmiselle. Tätä pahaa vastaan Jumalan sana kehottaa meitä taistelemaan. Tämä kehotus korostaa, että sotilasvalamme ei ole pelkästään ulkoinen sitoumus, vaan myös sisäinen hengellinen vakaumus. Meidän tulee kantaa valamme koko sydämellä, toimien oikeudenmukaisesti, viisaasti ja uskollisesti. Nykyinen maailmantilanne on haastava. Turvallisuusuhat, sodat ja konfliktit muistuttavat meitä siitä, kuinka tärkeää on olla valmiina puolustamaan rauhaa ja oikeutta. Sotilaana tehtävämme on olla vahvoja, mutta myös inhimillisiä, tukien toisiamme ja edistäen yhteistä hyvää. Me olemme ihmisiä, erehdymme ja teemme virheitä. Saamme kuitenkin luottaa siihen, että Jumalan armo kantaa meitä. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä meille kaikille annetaan syntimme anteeksi ja meille annetaan uusi toivo. Tähän toivoon, hyvä kuulija, saat tarttua. Tämä toivo vahvistaa meitä jatkamaan tehtäväämme nöyrinä, mutta päättäväisinä. Sotilasvala on lupaus, joka velvoittaa meitä olemaan valppaina ja vastuullisina. Se on sitoumus elää yhteisten arvojen mukaisesti ja toimia esimerkkinä sekä tässä hetkessä että olla esimerkkinä tuleville sukupolville. Rukoilkaa. Pyhä Jumala, kiitämme sinua menneistä sukupolvista, jotka ovat kantaneet raskaan taakan ja puolustaneet kotimaata. Kiitämme näistä nuorista, jotka tänään vannovat sotilasvalan. Anna heille voimaa, viisautta ja rohkeutta täyttää sotilasvalansa kunnialla. Suojele meitä vaaroilta ja vahvista mieltämme, että voimme palvella sinua ja lähimmäisiämme uskollisesti ja oikeudenmukaisesti. Kiitos siitä, että synnin ja virheiden keskellä voimme aina löytää anteeksiannon poikasi Jeesuksen nimessä. Johda meitä rakentamaan rauhaa ja toivoa tässä maailmassa. Aamen. Lakki. Päähän. Lepo.
Liput esiin. Lakki. Päästä. Vallantekoasento. Ottakaa. Toistakaa ääneen saneluni mukaan. Minä lupaan ja vakuutan. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti sekä parhaan kykyni mukaan etsiä ja edistää sen hyötyä ja parasta. Tästä eteenpäin ette toista, vaan kuuntelette. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa rauhan ja sodan aikana puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kukistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaani siinä, en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan minussa voimia on, suoritan saamani tehtävän loppuun. Lupaan käyttäytyä kunnollisesti ja ryhdikkäästi, totella esimiehiäni, noudattaa lakeja ja asetuksia sekä säilyttää minulle uskotut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan. Milloinkaan en sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, enkä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuuttani. Jos minut asetetaan esimiesasemaan, tahdon olla alaisiani kohtaan oikeudenmukainen, pitää huolta heidän hyvinvoinnistaan, hankkia tietoa heidän toiveistaan, olla heidän neuvonantajanaan
ja ohjaajanaan sekä omasta puolestani pyrkiä olemaan heille hyvänä ja kannustavana esimerkkinä. Toistakaa ääneen saneluni mukaan. Kaiken tämän minä tahdon kunniani ja oman tuntuni mukaan täyttää. Laskekaa kätenne alas. Lakki! Päähän! Lepo! Hyvät varusmiesten läheiset ja ystävät, arvoisa valakaavan lukija, pohjoisen puolustajat. Tänään on Lapin jääkäripataljoonan ja Rovaniemen ilmatorjuntapatteriston heinäkuun alussa palveluksensa aloittaneiden sotilaiden tärkeä päivä. Te olette juuri antaneet vala-alun saattelemana sotilasvalanne täällä Ivalassa. Jo yli 100 vuoden ajan on Suomen puolustusvoimissa asevelvollisuuttaan suorittavat koottu sotilaan perustaitojen oppimisen jälkeen joukon lipun eteen antamaan juhlallinen valalupaus tai vakuutus. Valapäivä on siis konkreettinen perinne, joka yhdistää eri sukupolvien kokemukset toisiinsa. Uskon, että yleisön joukossa on monia, jotka muistavat oman vala- tai vakuutuksenantotilaisuutensa. Vala ja vakuutus yhdistävät meitä myös siksi, että me lupaamme kantaa yhteistä vastuuta, käyttäytyä auttavaisesti ja toimia esimiesasemassa oikeudenmukaisesti ja esimerkillisesti. Se tarkoittaa samalla sitä, että jokaista tarvitaan ja jokaisesta huolehditaan. Joka päivä ja joka hetki. Sitä sotiemme veteraanit tarkoittavat tunnuslauseellaan kaveria ei jätetä. Kiitän teitä, Inarin kunnanvaltuuston puheenjohtaja kapteeni Jari Huotari, että olette esilukijana ottamassa kanssamme vastaan näiden nuorten sotilaiden valan ja vakuutukseen. Kunnanvaltuusto edustaa mitä parhaimmalla tavalla suomalaista kansanvaltaa, jota puolustusvoimat on sitoutunut puolustamaan. Puolustusvoimien olemassaolon tarkoitus on, että me suomalaiset saamme päättää omista asioistamme. Arvoisa valayleisö, turvallisuusympäristössämme on tapahtunut merkittäviä muutoksia viimeisen 3 vuoden aikana. Venäjän Ukrainaa vastaan käyvän hyökkäyssodan laajeneminen johti uuteen kansalliseen tilannearvioon ja Suomen sotilaalliseen liittoutumiseen osaksi Pohjois-Atlantin puolustusliittoon. Turvallisuustilanne pysyy globaalisti vaikeasti ennakoitavana.
Vaikka Suomeen ei kohdistu välitöntä sotilaallista uhkaa, sotilaalliseen voimankäyttöön Suomea vastaan tai sillä uhkaamiseen on kuitenkin varauduttava. Onneksi koko itsenäisyytemme ajan meitä edeltäneet sukupolvet ovat rakentaneet suomalaista yhteiskuntaa muistaen oman historiansa. Siksi koen, että kykymme kohdata vaikeitakin aikoja on tällä hetkellä hyvä. Kansallinen huoltovarmuutemme mahdollistaa kriisitilanteista selviämisen ja varmistaa kriittisten toimintojen jatkuvuuden, esimerkiksi terveydenhuollon tai elintarvikehuollon osalta. Materiaalisen huoltovarmuutemme lisäksi henkinen kriisinsietokykymme ja maanpuolustustahtomme ovat välttämätön tuki puolustusvoimille Suomen sotilaallisessa puolustamisessa. Suomalainen asevelvollisuus kasvattaa myös näitä puolustusvoimien reservin määrällisen lisääntymisen lisäksi. Yleinen asevelvollisuus mahdollistaa lisäksi sen, että Suomea puolustaa ikäluokkansa parhaimmista. Heillä on kykyä omaksua koulutuksessa saamansa opit ja soveltaa niitä vaativissa tilanteissa. Suomalaista sotilasta arvostetaan ja tästäkin syystä olemme arvostettu kumppani liittolaistemme keskuudessa. Sotilaallinen puolustuskyky ja suorituskyky edellyttää kuitenkin panostuksia myös puolustusvoimien materiaaliseen suorituskykyyn ja aktiivipalveluksessa olevan henkilöstön lisäämistä. Vain näin muodostuu uskottava, vallitsevassa tilanteessa turvallisuudellemme välttämätön kansallinen sotilaallinen pidäke, jonka vahvana tukena meillä on nyt Naton jäsenmaana yhteinen sotilaallinen pelote. Jääkäriprikaatin rooli on Lapin maanpuolustuksen kannalta keskeinen. Olemme arktiseen sodankäyntiin ja ilmatorjuntaan erikoistunut Suomen pohjoisin joukko-osasto. Koulutamme varusmiehiä monissa eri koulutushaaroissa maavoimien eri tehtäviin napapiirin molemmin puolin. Meiltä löytyy kaikille sopiva tehtävä. Varusmiesten vanhemmat ja läheiset, lämmin kiitos teille siitä, että olette tulleet viettämään kanssamme tätä juhlapäivää. Voitte olla ylpeitä nuoristanne. Tukenne on meillä palvelustaan suorittaville nuorille naisille ja miehille erittäin tärkeää. Heidän saamansa koulutus on vaativaa ja kuormittavaa. Kiitos teille siitä, että kuuntelette heidän kokemuksiaan ja rohkaisette suorittamaan palveluksen, joka varmasti antaa monipuolisia valmiuksia elämään palveluksen jälkeenkin. Haluan kiittää joukkoyksiköiden henkilökuntaa ja varusmiesjohtajia ansiokkaasta koulutustyöstä sekä koko prikaatin väkeä ja kaikkia jääkäriprikaatin yhteistyökumppaneita tuesta tämänkin valalla seisovan ryhdikkään joukon koulutuksessa. Erinomaista työtä teille. Arvoisat kuulijat, sotilasvalan juuret ovat Suomessa peräisin kuningas Kustaa II Adolfin ajalta 1600-luvulta. Asetus itsenäisen Suomen sotilasvalasta annettiin 16. elokuuta 1918. Se on kunniakas perinne, jossa sotilaat vannovat uskollisuuttaan isänmaalleen joukko-osaston lipun ja komentajansa edessä. Valan tai vakuutuksen kautta nämä nuoret ovat luvanneet palvella yhteistä Suomeamme parhaan kykynsä mukaan. Jääkäriprikaatissa sotilasvalan tai vakuutuksen on tänään antanut yhteensä 1002 alokasta. Jääkäriprikaati, asento! Nimitän tänään sotilasvalan vannoneet alokkaat jääkäreiksi ja tykkimiehiksi. Tykkymiehet ja jääkärit, onnittelen teitä nimityksenne johdosta.
Olette nyt puolustusvoimien täysivertaisia sotilaita oikeuksineen ja velvollisuuksineen. Älkää antako jatkossakaan periksi, vaan suorittakaa annetut tehtävät sisukkaasti loppuun saakka. Tehkää joka päivä parhaanne, enempää ei keneltäkään voida vaatia. Huolehtikaa myös palvelustovereistanne, niin oma ryhmänne kantaa vaikeiden hetkien yli. Jääkäriprikaati tarvitsee teidän kaikkien panosta tehtäviensä täyttämiseksi. Samalla te hankitte osaamisen, jonka viette mukananne osaksi puolustusvoimien reservin suorituskykyä ja koko yhteiskunnan kriisinsietokykyä. Pohjoisen puolustajat, te olette tänään vannoneet sotilasvalainen prikaatinen lipun sekä läheisten edessä. Vala velvoittaa teitä sekä sodan että rauhan aikana. Muistakaa sotiemme veteraanien tekemät uhraukset, että me saamme elää vapaassa ja itsenäisessä isänmaassa. Jääkäriprikaatissa elämme tunnuslausemme mukaisesti, pohjoinen pitää. Toivotan teille kaikille hyvää valapäivää. Jääkäriprikaatin lippu pois. Asento. Eteen. Vie. Huomio. Katse oikeaan. Päin. Että meni kapteeni ja luutnantti on viimeinen. Lepo. Tilaisuus on päättynyt. Yksiköittäin poistukaa. Tuossa noin tunti sitten ilmoitin, että jollakin on jäänyt lompakko sinne yhteen linja-autoon. Ja lupasin kertoa, että mistä lompakko löytyy, niin se löytyy tällä hetkellä, kun on tuo urheilutalo, tuo sinivalkoinen rakennus, niin sen tuolla eteläpuolella, että kentästä kun katsotaan taloa päin, niin sen takapuolella on meidän tilannekeskus, niin se lompakko pitää sitten olla siinä tilannekeskuksessa. Eli jos jollain puuttuu lompakko, niin käykääpä sieltä kysymässä. Se pitäisi sieltä löytyä. Pitäkää sillä kuulua auki, kun yksiköt marssivat täältä omille paikoille, niin heillä on tilaa sinne marssia.
siellä on perinteisesti hernekeitto, joka on valmistettu Leijona Catering eli yhteiskumppanin toimesta. Nyt en ole ihan varma, että onko tähän mukana sekä Rovaniemen että Sodankylän ravintoloiden henkilökuntaa, mutta joka tapauksessa on Leijona Catering valmistavaa hernekeittoa. Ja sen jälkeen lähteekin Rovaniemen patteristo liikkeelle. Elikkä tässä nyt huoltokomppania poistuu urheilukentältä ja patteriston yksiköt lähtevät liikkeelle. Niin nehän ohjautuvat tuonne muinaisten päälliköiden sauvoihin, sotamerkkeihin ja niillä on aikanaan johdettu joukkoja taisteluissa. Tämä perinne on sitten peritty myös sotalipuille, mutta nykyaikana tietystikään ei Suomessa eikä muuallakaan niitä enää käytetä missään taistelutantereilla, vaan niistä on tullut tällaisia tilaisuuksiin kohdisteita vertauskuvia. Lippu on itse asiassa joukoston tunnus. Se on Tankon kantolippu. Ja joukko-osastolla on oma joukoston lippu ja näillä joukkoyksiköillä on omat perinnelippu. Lisäksi jokaisella yksiköllä on oma yksikköviiri.
siinä poistuu, hetkinen, tämä on toinen IT-patteri, poistuu nytten tuolta kentältä. Siinä alkaa vähän ruuhkautua, mutta ei anneta sen häiritä. Ottaa oman aikansa ja joulun pääsevät tuonne omille alueilleen. Kohta Kokkoni ja poistuu kentältä viimeisenä perusyyseenä. Hanno vinto Marsilio,